Aamulle kaikki tallit ja kaikki, niin on mukava ottaa vaan siitä. Ottaa ja lähti jo. Niin. Oot traktori ottanut pihalle. Ei oo kunaa rottelee. Joo. Probleemuksia ei vissi oikein paljon ollut. Ei ollut muuta kuin lasit. Niin, no joo, mutta Toki tuo kattoni oli vähän tuolla. se on kyllä jämerä, kun se pukkas sieltä läpi, jos kyllä uskon. Se oli vähän kurja. Ei siitäkin selvä. Se otti kaikki nuo periaatteessa. No se on aika lailla reuvetkin. Joo. Muut oli omia kiiltämässä. Sieltä on tullut. Joo. Sieltä meni joku roska läpi. Alapuolelle muuten ihan hyvä pikku kiillottuma keskellä, mutta joku roska meni läpi, kun täällä on reunassa kanssa tuommoinen kummallinen. Jahas. Kaikki näköjään päästä kulahtaa. Miltä näyttää? Onko hyvät? Ei, kaikki päästä kulahtanut. Näytäs vähän kamera. Joo, ei taida kennä oikein, mutta... Päästä kulahtanut. Jaa. Eli uutta. Uutta. Selvää. Voisi laittaa tällä. Sehän oli siinä. Ei se oli. Voi varmaan kyllä kestää yhtään mikään monasta. Kuinka niin? Katsoo tuota ovekin alareunasta autosta. Mutta tämä ei oikeesti kun mä teen 3-1. Aika näin pihalle. Tuliko tuo videolle? Ihmisen, että ei oo mätä. Joo, raala väkivalta. Kippumassa kaikki. Vitsi, otatko sä tuo? Miksi? No kun mulla ei riitä kädet. Tuun tässä nähdäkin tällä. No niin. Jumala. Mutta Herra Jumala. Kaikki maahan tietysti. Ja mun kengälle, voi. Kun mä mietin tossa kauan aikaa, että minkälaista kaaraa tulla, menin koko ajan tänne päin lisää, mutta ei näköjään saada. Mä menin varmaan litra tonne himaan. Laitanko mä sinne vaihteen? Taisin mä laittaa, mä oon kyllä viksu. Hyvä. Hyvä. Hyvä Jimi. Kokeilepa vääntää siitä. Ees. Miksi me tolvalta suoraan pois? On muuten aika ikäväs kulmasta, mä väitän kartaan. Ai. Mutta sitten mä katsotaan, että jonkun putken pätkänkin näin pitkä. Joo, kyllä näin se täytyy olla. Mitä sä suunnittelet? No se nyt tekee jonkun Mä teen tästä nyt poikki tän putken. Tai siis... Joo, ei tää mene läpi, niin ei tää ole hyvä merkki. Kylläpä löydät tuo. Mitä vaadit? Oho. Niin. Juu. Ei oo. Nyt sä näet jotenkin professionaalisesti. Justiin vietiin kanssa kyllä muutenkin. Katsotaan. Älä tuu tänne sen kameran kanssa. Se köydään siihen joo. Yes. Nyt on vasta Niin kato siitä. Onko se oikein 5 tokki vedetty valmiiksi? On. Montako vasta? Vasta nuo. Ei, Suoraan tuosta. on varma. Ei tuu varmaan vinoa, mutta ei tarvitse. Nyt se on oikein hyvä. No niin, hitsiä perään. Tätä saa varmaan tätä vähän pyydettyä sitten. Tässä on.
pitäisi ruveta Pemaria sitten valmistelemaan kevääksi, kun on vähän jäänyt viime tinkaan, kun seissyt 1,5 kuukautta tuossa pihassa ainakin. Pitäis napata siitä katto pois, siitä on muotit otettu ja vähän hiontavärit keitti sinne alle muotituksessa ja sitten no sieltä onkin alettu poraamaan pistehitsiä pois, niin saadaan kuitukatto siihen ja sitten pitäisi vähän tehdä etupyörille tilaa, kun ne ei mahdu aivan kääntymään. Hinkkaa vähän tuonne ja tuonne taakse kumminkin. Sellaista ja sitten pitäisi peräkatkaasta, kun täällä on vielä pelliperä, niin se pitäisi poikkaasta sieltä sitten pois ja sellaista kaikkia pientä viksoota. No niin, nyt olisi katto irti, kun illan porallu pistehitsiä pois, niin saa ruveta sovittamaan kuitukattoa. Niin vähän lappuja nyt päälle sitten. Maustuttaa hepiis vaan.
No niin, tuliko nyt hieno auto? Joo, tuli. Kiitos vaan raakateipillä Rodeksen. On hienoa. Männä viikolla Jimi oli antanut kommentteja myös paikalliseen Lapuan lehteen ja siellä on kertonut, että 12-vuotiaana on saanut Merson peltoautoksi ja silloin on ollut sitten kuitenkin hankalaa löytää paikkaa missä ajaa, niin nyt on alla Pemari ja nyt sitten Jimi pääseekin korkkaamaan tätä Pro 2-luokan. Aika hyvän näköisesti lähtee suoraan ensimmäiseen mutkaan ja löytää kyllä linja oikein hyvän näköisesti. Kyllä tässä rupeaa olemaan nyt asetellaan sitä rimaa. Nyt asetellaan todellakin sitä rimaa. Kyllä en ole vielä tähän mennessä minun silmälläni nähnyt oikein mitään virheitä, että sieltä löytyy boksi perään. Ei tässä ole. No sieltä viimeistä mutkaa pitkin ja no joo, siinä ehkä voisi olla pikkusen syvemmällä, mutta on kyllä. No on niin. Kyllä hienoa vetoa. Kyllä ei tässä ole mitään muuta kuin isoa kättä vaan. Kyllä, jos en istuisi käsien päällä, niin taputtaisin, eli otan ne sieltä ja taputan tälle hetkellä. Sillä tästä alkaa kierros 2. Ensimmäisenä Jimi Myllyaho. Tällä hetkellä sijalla 18, 80 pistettä edellisestä vedosta ja nyt lähdetään työntämään ensimmäiseen mutkaan ja sehän osuu pikkusen karkaa ehkä ajoissa tipiltä pois. Toinen mutka sen sijaan osuu erinomaisen hienosti ja kuten kolmaskin siellä puskurilla pikkasen kolautellaan jopa tolppaa. Sitten sokkona lähdetään kohti nelosta. Sieltä löytyy ulkolinja kuten homma kuuluukin ja sitten ei muuta kuin nautiskelemaan ja kohti maaliviivaa. Pikkasen voisi olla syvemmälläkin alueella, mutta ei huono. Korottaako 80, niin se selviää koko. Mitä sanoo Janes Veikkanes? Puolalainen Jimi Myllyaho vastaa Roni Kouri seuraavassa parissa ja nyt mielenkiinnolla katsotaan miten tapahtuu. Kummallakaan ei tässä kohtaa vielä ole varmaa paikkaa myöskään sarjassa, joten nyt on kovat panokset tässä parissa, että miten menee. Myllyaho lähtee sieltä liidiin, karkaa kyllä linjaa aika sisälle tuossa puolessa välissä jo klippiä. Saa sitten paikattua jo seuraavaan mutkaan ja Roni Kouri sieltä seurailee ihan hyvän näköisesti, joskin lähempänä saisi taas olla. Aika kiireen oloinen on ehkä toi Myllyahon ajaminen siinä. Mennään vähän pienessä kulmassa ja aika lujaa ja se sitten aiheuttaa sen, että Kouri ei kyllä pysy siinä tahdissa mitenkään ja Niia nyt vähän uhrautuu ja savua tulee kyllä nyt jo ihan todella reilusti tässä viimeisessä mutkassa. Et sekin vaikeuttaa varmasti tuota chase-ajamista, että sisäkurvi Chaseissa niin tuntuisi siltä, että nyt pitää ajaa autosta niin sanotusti renkaat irti tuolla seuraavalla vedolla, että nyt ei voi jättää mitään tonne arvailulle varaa, vaan nyt pitää suorittaa kaikki mitä lähtee, koska muuten ajaminen loppuu sitten tämän setin jälkeen. Sitten saadaan sama pari toisinpäin, niin Kouri edelle, Myllyaho perään ja sieltä autot jo liikahtavatkin kohti ensimmäistä mutkaa. Katsotaan painonsiirrolla sieltä niin kuin kuuluukin, niin Kouri ajaa sisälle ja Myllyaho jää nyt kyllä todella reilusti tuossa lähtökiihdytyksessä. Kouri pysyy ajolinjan puolesta nyt sitten taas paremmin siellä ulkolaidassa, mitä Myllyaho pysyy omassa liidissään ja sieltä se vaan kyllä Myllyaho sitten saa ajettua kiinni kyllä tässä radan loppuosalla ja pääseeköhän tuohon viimeiseen mutkaan saattaa päästä jo ihan ihollekin, jos ei mitään ihmeempiä tapahdu. Siitä vielä viimeinen puolenvaihto ja kyllä siellä kova tahto olisi päästä lähelle. Sitten pyörii sama.